No morjesta ja hauskaa lauantaita 9. joulukuuta. Se merkitsee sitä, että avataan tänään 9. luukku, mutta missä ne mahtaa olla? Ne on käynyt kaikki läpi, mutta sitten siinä lukee luukku 9. Se on siinä. Mitä sieltä mahtaa löytyä? Mites tää muuten toimii? Se on tämmönen irtoluukku. Ei oo totta, sieltähän löytyy. Ei kai tää, voiks tää olla? Onks tää jääkokolla? Täytyy maistaa. Se on sitä itteä, mutta ei se mitään. Laitetaan luukku takas paikalle ja naatiskellaan Jaakko Kola. Hetkinen, tulipas muuten mieleen. Oho! Oho, ei ole todellista. Sehän olikin Jaakko Taulu se luukku. No nyt on hurjaa. Tämmönen löytyi tuolta. Ei se ollutkaan vissiin tää Jaakko Kola se itse asia. Se vaan kuuluu jotenkin tuohon teemaan, mutta piru viekö, kattokaas muuten komea Jaakko-taulu. Ai että, siinä on vielä itse Jasper. Mut hei, tällaista, tää on hauskaa joulunerotusta, moi!